huomenta kaikille ja hyvää keskiviikkopäivää. Joo, tässä pääsin harvennukselle takaisin. Joo, Dani on lähtenyt täältä jo pois. Ja mä yritän saada tää haastava paikka. Täällä takana on rinteet ja ylämäki, niin mä otan täältä nyt nää pistot. Eli otetaan täältä puita pois, niin tää on vähän varovasti, mutta se on aika tiukka paikka. Sit noi tolpat väkisin osu puihin, koska ei täällä oo sen verran on kivikkoja, niin en voi oikein. Yritän mahdollisimman varovasti ajella, ja mutta sitten toi tolpa, kun se kallistaa tuossa kivikossa ja sitten se osuu vähän puihin, mutta ei voi sille mitään, jos pikku kolhu tulee, niin se tulee. Mutta joo, tuolla viime viikolla kävin siellä keikkahommassa, sieltä mistä kuvasin sen video. Olin ton yhden komitsun perässä. Ja eilen tulin tänne harvennukselle, missä oltiin silloin kesällä sillä isolla aukolla hakkaamassa. Mä taisin silloin tehdäkin striimi sieltä. Kyllä yritin tehdä striimi, kun ei toi striimi onnistu, kun täällä on toi netin signaali on niin heikko ja sitten se vähän häiritsee lahetusta, niin se pätkii se lahetus, niin se on vähän hankala aina striimata, niin vaikka mä kuinka haluaisin teille striimata näitä, niin olen miettinyt kyllä, että voisin joku päivä laittaa myös suorasti striimiä kuota, mutta sitten en välttämättä aina onnistuu, koska se johtuu nimenomaan tästä verkosta, joka ei toimi aina niin kuin pitää. Eli täällä mettikossa aina signaali on heikko, niin sitten se häiritsee vähän sen kuva, niin sitten se on aika huono laatu ja sitten se pätkii ja se ei ole enää kiinnostava katsoa, jos tuommoinen taisi olla semmoinen hyvä paikka. Mutta joo, ei nyt tullut vastaan semmoinen paikka, missä olisi verkostabiili, niin sen takia en ole oikein kuvannut mitään, mutta eikä se haittaa nyt pahemmin. Kyllä näitä videoita voi tehdä ja joo, sitten taisin aamulla oli vähän pimeää, kun mä tulin 6 tänne töihin, niin oli aika pimeää. Mä tässä olen etsinyt mä sain toi perä, eli mä kävin ja yllättävän hyvin mä nousin mä peruutin täältä niinku jyrkästi ylös, niin mä luulin, että taas suttii varmasti ei nouse, mutta kyllä tää ihan ilman mitään ongelmia nousi tonne pystyyn ja joo, kohta mennään ylämäkeen, kunhan mä tästä otan nää pistot nyt. Tässä on pari pistoa, mikä mulle jäi edelliseltä kuormalta. Ei mahtunut kaikki, niin nyt on pari pistoa tässä, niin saadaan ne pois. Ja sitten mä nousin tuonne maen päälle, niin katsotaan millainen paikka se mäki siellä päällä. Ja joo, ei mitään, mä kävin myös siellä ja aika hyvät urat on siinä. Joo, tuossa alkuviikosta mä olinkin siellä aukolla, mutta sitten
tultiin tänne, koska tuolla oli tota toi varastopaikka Aatas ja puuauto ei oikein tullu heti, se oli vähän myöhässä, niin ei voitu oikein ajaa, koska jos ei ole tilaa, niin ei puut mahtuu, joten me tulimme tänne takaisin, mutta pääasia me saatiin kaikki tukit auto-opiskelijan kanssa. Kaikki tukit ajettuu jo viime viikolla. Sain kaikki pinkkaa ja sitten meillä oli, mitä ajoimme, loput koivutukit. Nekin saatiin pinkkaa ja se oli sitten siinä. Joo, ja sitten täytyy sanoa, että korjatin ton minun pakoputki, mikä tipahti silloin, kun kuvasin sen videon, niin se tipahti tosta pois. Niin saatiin sen tota, eilen hitsasivat siellä hallissa, niin sit mä pääsin tänne illaksi töihin, niin mä olin illalla melkein tonne kello 12 olin töissä ja nyt aamulla tulin jo 6 töihin, niin katsokaa nyt aika, ei oo paljon nukuttu kyllä. Heti olen takaisin töissä. Joo, mutta ei mitään. Tää on kivaa taas tulla takaisin. Ja joo, saadaan tän harvennukset ajettu. Ei tässä oo, kun tää on viimeinen kuvio. Mulla oli se eilen se toinen kuvio siellä toisella puolella siellä alkupäässä, niin mä sain sen ajettu kyllä eilen ja nyt täällä on totta vaan enemmän tavaraa kuin siellä edellisessä. Niin täällä on totta vaan enemmän tavaraa kyllä. Joo, nyt mä tota käyn ottaa nää pistot ja sitten noustan tonne mäen päälle. Ja otan tästä sitten 6 kuittua myös tonne sivuun, niin pitää varovasti. 6 kuitua otan ja sitten kun siellä purkaan sitten varastossa, niin pitää erotella. Ettei vaan. Niin se on, tossa on vaarana aina, kun ajaa mäntykuittua ja 6 kuittua yhdessä, eli sekä kuormassa se sitten vahingossa se voi mennä sitten tonne väärapinoon. Eli ei haittaa, jos nyt menee 6 kuitu menee tuonne mäntykuidulle, se ei haittaa, mutta sitten jos se menee toisinpäin, niin sitten se on vähän ongelma, mutta joo, yritetään saada sen tota hoidettu ilman, että se kantuu sitten muihin, niin. Joo, tuossa teidän kommenteissa oli siellä joku kirjoittanut, että haluaa semmosia just sellaisia paikkoja, missä on niinku kivikkoa, sellainen haastava paikka. No, nyt on tullut vastaan aika harvoin siitä, että olisi tota mitään semmoista. Mutta katsotaan nyt. Jos tulee vastaan, niin totta kai mä teen sitten video siitä. Mutta kun ei oo aina semmoista paikkaa, niin se on sitten. Sitten se jää joskus tulevaisuudessa, jos tulee semmosia paikkoja, mutta joo. En mä hirveästi tykkää mitään semmosia. Niinku tää nyt jo on semmonen, joutuu oikeasti varovasti ottaa kaikki puut kyytiin ja oikein taistelee siitä, että nouseeko, varsinkin jos on talvi ja lunta ja
sellaiset paikat. No saattaa tulla meille nyt talvella, niin voi olla hyvä paikka, mistä voi oikein, mistä tulee sitten haasteita. Joo, mutta koitetaan nyt ennen siitä hoitaa noi tellat. Minulla on tässä edessä. Mä vaan sen kiristin tos viimeksi. Noita telloja kiristettiin tuolla hallilla, mutta annetaan vähän vielä että ne niinku menee levälle, kun tuossa kato, saadaan sitten yksi pala pois. Yksi kenkä saadaan pois. Niin sitten kun saamme toi yksi kenkä pois, niin sitten se voi paremmin menee kirelle. Mutta annetaan vielä vähän, että saa niinku, että teillä vähän löystyy, niin sen jälkeen kiristetään ne ennen talven tuloa niin valmiiksi. Niin ei sitten tarvii sitten talvella kylmässä niitä rassailla. Eli pitää sitten muistaa, mä voin ottaa, minulla on noita. Mut katsotaan nyt, jos tarvii ottaa tota kenkää, niin me joudutaan varmaan ottaa sen leikkuri ja sen kanssa leikata sen ja joo, mutta ei mitään, meillä on huoltoauto, niin eiköhän siellä huoltoautossa löytyy näitä tavaroita, jos sitten kun olen Danin kanssa yhtä aikaa samalla työmaalla, niin voidaan tilata se, että se auto sitten tuu sinne ja voimme hoitaa sitten sen mettän puolella, ei tarvi aina olla siellä hallissa. Mutta sitten katsotaan sen mukaan, miten se aika sallii ja sitten onko meillä nyt sopivasti aikaa. Ja välillä on, välillä ei, niin välillä on vähän kiire, välillä on ihan mukavasti aikaa, niin vaikka me tuossa oli, nyt kun ne korjas piippuun, niin oli ihan mukavasti aikaa, koska ei tarvinnut, eli kiireesti lähtee nyt mihinkään tänne suuntaan, koska ei ollut niin kiire, että tarvii nyt nopeasti saada. Niin katsotaan, mennään. Joo, tänne vähän ajetaan, otetaan tästä vähän nämä kuuskuitut tänne sivuun. Otetaan ne nyt ensimmäisenä. Nyt kun mä peruutan tuonne mäkeen, niin mä otan myös, otetaan ne ja katsotaan. Ehkä on parempi laittaa ne ekaksi tänne, niin kuitenkin kun ajat on sekä kuorma, sitten mäntykuidut päälle, niin mahtuu paremmin. Okei. Joo, tuossa pitkästä aikaa en ole oikein tehnyt. Olisi voinut toki eilenkin kuvata jotain, mutta ei ollut oikein innostusta, en tiedä. Mä olin eilen ihan myöhään ja tossa, mutta yritetään vähän päivittää näitä nyt. Olen vähän jäljessä. Dani on varmasti tehnyt paljon enemmän videoita kuin minä, mutta joo, vähän olen jäljessä. Mutta yritän päivittää näitä nyt jatkossa sille, että aina Uudenmaan mukaisesti. Joo, mulle vähän kestää ja sitten mä en välttämättä tee aina sama video samasta kohteesta. Eli sen takia vähän kestää, ajokone on toinen juttu, kun moto menee vaan koko ajan niinku edellä. Ja sitten joskus käy niin, että ollaan koko ajan samalla työmaalla ja sitten voi käydä niin, että mä olen tuolla taas muualla. Mutta niin kuin olette huomannut, minä sitten kuvaan sitten aina joku uusi paikka, joku keikka, jotain. Tai sitten jos mä korjaan joku huoltohomma,
niin tota, sama juttu teen siitä. Eli joo. Katsotaan, kyllä tää pitäisi nousta tonne pystyyn, kun se äsken mä olin tuolla mäen päällä, niin katsotaan. Joo, otetaan tuon piirturi toistaiseksi pois päältä, koska mä en tiedä, saanko mä ihan kaikki tuolta kyyttiin, koska jos en saa, niin sitten tota, ei tarvi aina piirtää sit loppuun. Sit vahingossa mä unohdan sen, totta kai mä tiedän, että siitä voi niinku piirto poistaa tai uudelleen piirtää, niin en viitti niinku joskus unohtelee noita piirtoja, niin sit se. Mut ei se oo mikään ongelma, vaikka piirtäkin ei se. Kyllä mä muistan, missä viimeksi kävin ja sitten tulen takaisin taas hakee puita. Joo, tota, täällä perältä oikein aloitin tuossa aamulla pimeässä ja nyt kun päivä on vähän niinku valkeisempi, niin ei tarvi käyttää valoja. Ja tietysti oli vaan hankalaa kuin pimeässä tuolla. Ja sit mä tulin keula edellä tänne ja sit mä katsoin, että pääseekö täältä jostakin ympäri. Sit mulla oli vähän. No mä löysin yhden ura, mistä pääsin tän kääntymän koneeni. Se on aina ei oo niinku aina helppo tällaisessa paikassa, missä on kaikki niinku ahdasta ja ylämäkeä, niin se on aika vaikea sitten. Joten nyt mä tuun sieltä ihan peruuttamalla tänne ja se on kaikesta. Ei oo pitkä matka varastolle, joten ei haittaa mitään, jos vaikka peruuttaakin. Joo, ei meinaa mitään. Tää voi ajaa molempiin suuntiin ihan miten vaan. Mutta pääasia on niinku se, että mä niinku ajan keula edellä aina. Skääntän ympäri sen, mutta kyllä joskus tilanne vaatii. Joskus tilanne vaatii, että pitäisi sitten peruuttella, mutta ei se. Joo, semmonen aina niinku tärkeä suunnittelu ja tossa nyt mä äsken tain katsoin ton mun varastoa. Sitten tuolla etupäässä, eli ensimmäisellä kuviolla, mikä mä eilen ajoin pois, niin siellä metan puolelta oli varasto ja nyt mä joudun tota tää varasto on niinku täällä reunalla. Kyllä mä katsoin tuon mettäreunaa, se on edellisen aukko, mitä me olemme tehneet. Mutta sitten se kohta, missä se varasto on, niin se on pehmeä, jos mä menen koneen yli sinne. Ja sit mulla on isoja kiviä eessä, mistä mä en oikein pääse sivulta purkaa. Esimerkiksi ajaisin vaan tien yli. Mut joo, semmonen pikku tiepatka, mutta me saatiin lupaa, ei mitään. Saatiin lupaa tieltä purkaa, joten ei mitään, ei se haittaa vaikka. Mutta joo, ei toi oo mitenkään sille nyt paha, kun toi tie on aika hyvä, kova hiekkaa siinä alla, niin jos vähän raaputana telat pintaa, niin se ei mennä mitään. Tuolta tulee sitten puuauto, hakee puita ja sitten se puuauto tasoittaa vähän sen. Tai sitten ne kyllä raktorin kanssa tulevat sitten ja tasoittavat sen tien. Niin. Että sen suhteen ei ole mikään. Joo, mä vähän kattelinkin, yritin kovasti tulla suunnitella sen. Ja sitten mä kyselin vähän infoa tosta, Dani lähetti viesti. Niin sain vähän infoa, niin varmuuden päälle pelitään niin aina. Niin. Joo, tossa mä yritin etsiä myös tosta Woodforgesta, eli varastopaikat, mutta ei tässä lukenut mitään ohjeessa minulle, kun motolle vaan jotain, mutta minulle ei ole mitään ohjeessa ollut. Että mistä mä tuon varasto. Joo, että mä yritän aina mahdollisimman ei tieltä. Eli yritetään kovasti, mutta sitten tulee semmosia alueita, mistä ei oikein mahtaa mitään, pitää olla tiellä. Ja
No, mutta pääasia, jos mä saan niinku varma tietoa että tieltä, niin sitten sit mä teen, mutta jos on jotain epäselvä, se ei ole mukavaa sitten mukavaa sen kanssa, mutta joo, joskus on semmosia tilanteita, että aina haasteita on, mutta joo. Aina on semmonen prioriteetti niinku sieltä metan puolelta, jos on mahdollista aina. Ei tarvi olla tilaa. Okei, tietysti talvella on vähän eri asia. Talvella meillä on niinku hyvä, jos on hyvä talvi ja tiet on ihan jäässä, niin silloin eri juttu, niin silloin voit ihan vapaammin olla tiellä kuin nyt kesällä ja syksyllä, silloin kun on kovat sateet ja kun vettä sattaa, niin tietysti se tie menee pillalle, joo. No niin, mehän selvisimme nyt tästä tuosta maailmasta. Me otan katsotaan mahtuuks tää kaikki vai joutunko mä tulla taas uudestaan tänne. Mulla on toi vierekkäinen ura. Mä kävin tuolla silloin viimeksi siellä reunassa, mä kävin siellä ympäri. Ja olen jo piirtänyt sen. Katsotaan nyt. Joo. Niin kuin sanoin, tosi hyvä, kun mä otin nämä 6 kuidut jo tänne kyytiin, niin nyt on helppo laittaa nämä tuossa päälle, niin ei me tietysti pitää kun purkaa, niin pitää varovasti. Varovasti niitä purkaa siellä pinossa. Etenee, niin. Joo, kohta on varma ruokatauko, paljon kello on 30 minuuttia, joo, varmaan sitten kun ajan sinne laanin, niin siellä sitten menee, niin tässä joo, äkkiä on, kello on jo kohta 11 eli puoli 11 on nyt tällä hetkellä, niin aika nopeasti menee aika kyllä. Ja pitää myös tuolle opiskelijalle laittaa viesti, että hän on niinku tulossa sitten tänne iltavuoroon, niin joo, pääsee vähän, täällä on sen verran ajettava kyllä, ja en tiedä lopuksi tää huomenna. Joo, en osaa veikata nyt. Mutta aika lähellä, joo. Se voi olla, että loppu huomenna, joo. Kyllä. Pitää sitten varattaa toi meidän lavetti, mutta en tiedä, ei kai sit yli huomenna varmaan lavettiin, mutta katsotaan nyt miten mulla menee. Tai huomenna. Ei voi tiedä. Katsotaan nyt miten mulla menee tässä aikaa, mutta joo menee, tossa on paljon koivukuittu on paljon ja se on niinku aika hidasta tässä kun joutuu kiipeleen ja ailee ylös alas ja siinä tää harvennus mikä tässä on niin vähän haastavampi on joo tossa kun viimeksi Danin kanssa olin puhelimessa, niin se oli jossakin täällä kivikossa raapinut, pomppinut, niin tuossa puhelimen kun mä kuuntelin sen sieltä kuului aina kun kone vähän luistaa kivestä alas, niin kuului semmoista tarinaa, niin joo, oli vähän tiukka paikka kyllä. Et semmonen oli sitten täällä, joo.
minulla oli sama vastaava paikka siellä edellisessä, kun mä olin siellä. Taisin olla hollolla, sillä aukolla, niin siellä oli semmonen paikka, missä oli semmonen kivikko. Ja pari kertaa oli ihan luissunut sieltä, oli tärinää ja kaikkea. Ei ollut mukava. En tykkää kivikosta, pitää olla aina tasainen, niin se on paras. Paras meininki, joo. Katsotaan nyt. Jos tää riitais varmaan ton verran. En viiti laita enempää tonne sermin yli, koska se voi tulla syliin. Se voi olla vähän sylissä tää meidän puut sitten. Voi oikein laittaa, kun on alamäkiä vielä, kun tietää, että mänttyyt siellä kyydissä, niin joo, pitää taalalle sit lopettaa. Oo, joko nyt meille sataa vettä? Ainakin ennusten mukaan täällä on joku 70% mahdollisuus, että vettä. Joo, tossa ennusteessa olikin vähän pilvistä ja vettä, niin en tiedä. Tuleeko vettä vai ei? Joo, tossa on tuot piirturi, otetaan pois. Ei mitään. Joo, ei mitään. Hyvä alkaa viikkoa kaikille. Ja ei mitään. Palataan seuraavalla videolla. Katsotaan mitä sinne tulee aina. Joku mielenkiintoinen kohta, niin kuvataan sen mukaan. Ei muuta kuin kaikkea kivaa ja palataan taas. Moi moi!